imekkönä tissiä, käytäkkönä hissiä, juokkonä viinaa, puhukkonä kiinaa, luekkonä lehtiä, meinakkonä ehtiä, tiekkönä mikä on kalluppi. En ole koskaan kuullutkaan, mistä sitä semmoista ostaa saa. Mahtaako olla se vaarallista, hä? Да-да, я офицер сегодня моего шкафа но куивисто про Хельсинки. Саакко на сакко, я сюекко на лакко, я отакко на нокки, менекко на сокки, нääкко на тähtiä, саакко на lähtiä, тiekkö на mikä on kalluppi. En ole koskaan kuullutkaan, voiko sitä yksin harrastaa? Mahtaako maksaa se kauhean paljon, hä? And I didn't know that shit until now, man, that's fucked up. Keitäkkönä sahtia, meekkönä kahtia, imekkönä pilliä, syökkönä silliä, käytäkkönä vessaa, ekkönä ressaa, tiekkönä mikä on kalluppi. En oo koskaan kuullutkaan, onko se Suomessa ollenkaan, missä päin mahtaa lienee olla hää. Juu, juu, ja veitten ho mykke kivaat, ne frookan on yydo häärä, hyyde on hei. Osaakko nää vinkua, alakko nää hinkua, uskokko nää jumalaan, tuukko nää humalaan, painakko nää puskaan, tunnekko nää tuskaan, tiekkö nää mikä on kalluppi. En oo koskaan kuullutkaan, joutuuko siitä sairaalaan, pannaako minun ambulanssiin, hä? Ei! Ja, ja, es war Marzipane, das in eine Kleiube alles, wie sie unter für der Birelle, se war unmöglich nacht.